No niin, se on moro. Täällä on se OP Games. Tänään raidataan Minecraftissa. Elikkä Feet, Hamsteri, Jamppa ja Petsku. No niin, elikkä täältä otetaan. Tuut sit mun baseen, Hamsteri, sinne meidän. No ethä. Miksi? Sulla on home sielläkin, home kaakaa. En mä tiedä. Mitä mä en pysty homeseta? Raidauskamat kadonnut jonnekin. Miten sä pääsit, Petsku, tänne? TP-siurpoon. TP-guide. Ei saa TP-guidea. Mä oon Owner. Niin. Mä en. Mä oon Kovner, haha. Mä oon Gettyganger. Niin mäkin. Parhaat on, mikä se Swaggy, ei kun mikä. Swagranger tai Redrangeri. Täällä on sienilehmä, tappakaa. Tää on oikee raiti, jos te tiedätte, mitä raiti on. Joku hakkaa mua. Kun mä olin hakkaamassa sitä. No niin. Miksi sä tapoit? Kun joku löi mua ja mä luulin, että siinä on joku jätkä. No luulit kyllä. Miten sitä mikki? Äiti on tullut.